Noin. No tuo on vielä ja sitten noin. Olen rakentanut vanhasta kylpyammeesta itselleni hienon veneen, jolla aion seilata Sammakkolammen toiselle puolelle. Ja sitten ei muuta kuin veneen vesille ja matkaan. Kautta likaisten varpaitten ei. Olen Röllimetsän paras kylpyammella seillä. Kummallista. Tuntuu ihan siltä, kuin vesi virtaisi kohti lammen toista rantaa. Tuolta lammen toiselta rannalta näkyy lähtevän joki. Minäpäs seilailenkin sitä pitkin. Vesi virtaa kovemmin ja kovemmin. Veneeni kulkee jo aikamoista kyytiä. Joen ympärillä oleva metsä muuttuu aivan erinäköiseksi kuin suuri röllimetsä. Mitä? Tuolla edessähän on vesiputous. Ajaudun sitä kohti. En saa venettäni kääntymään millään. Kautta likaisten varpaitteni. Tällaisesta koskesta en kyllä selviä. Kylpyamme kaatuu. Olen mennyt rölliä. Apua! En osaa uida kuin vähän käsipohjauintia, enkä sitäkään kovin hyvin. No, tässä tuntuu tässä veden alla, niin kuin siinä olisi joku liukas kivi. Koitan kiivetä sen päälle. Tämä kivi ei tunnu olevan kovinkaan tiukasti pohjassa kiinni, koska se liikkuu. No, nyt pääsin sen päälle. Mitä? Tämä kivihän alkaa kohota pintaa kohti. Nyt se tulee näkyviin. Mitä ihmettä, eihän tämä olekaan mikään kivi. Minähän olen jonkun omituisen otuksen selässä ja minä kohoan yhä korkeammalle ja korkeammalle. Eihän näin suuria eläimiä ole olemassakaan. No, nyt sen pää tuli näkyviin veden alta. Sehän on dinosaurus. Nyt se näki, että minä istun sen selässä. Hei dinosaurus, jos sinä aiot syödä minut, niin minä voin ilmoittaa, että minä olen hyvin pahanmakuinen ja kitkerä ja väkevä. Pelottava ääni sillä on, mutta sen silmät ovat lempeän näköiset. Kuule dinosaurus, oletko sinä kiltti otus? Se nyökyttää päätään. Se on siis kiltti. No, hyvä. Kilttejä otuksia minun ei tarvitse pelätä. Saanko esitellä itseni? Minä olen Tuhma Rölli suuresta röllimetsästä. Niin oikeastaan minä olen ainoastaan puolituhma. Oikeastaan minä olen ihan kiltti. Se ei näytä oikein pitävän tuhmista otuksista. Kuule, dinosaurus, kun
minä olen eksynyt. Voisitko sinä opastaa minut takaisin suureen röllimetsään? No, sehän on mukavaa. Sitten lähdettiin. Nyt nämä maisemat näyttävät jo tutuilta. Olemme suuressa röllimetsässä. Voisitko ystävällisesti auttaa minut alas selästäsi? Jos sinä lasket päätäsi maata kohti, niin minä voin laskeutua kaulasi pitkin alas maahan. Noin, no niin tästä nyt. Kuule, dinosaurus. Kun minä olen ajatellut perustaa joskus sellaisen omituisten otusten kerhon, jonka jäseneksi pääsee ainoastaan omituisia otuksia. Haluaisitko sinä tulla mukaan siihen kerhoon? No, sehän on mukavaa. Minä otan sinun sitten yhteyttä, kun saan sen kerhon perustettua. Näkemiin, dinosaurus. Tavataan sitten omituisten otusten kerhon kokouksessa. Arvoisat otukset, olen perustanut tällaisen kerhon, jonka nimi on Omituisten otusten kerho ry. Ry tarkoittaa, että rymytään yhdessä. Omituisten otusten kerhon jäseniä ovat tällä hetkellä Rölli Riitasointu, täällä. Robotti Ruttunen, täällä. Dinosaurus ja minä tässä. Koska kaikilla hienoilla kerhoilla täytyy olla puheenjohtaja, niin minä ehdottaisin puheenjohtajaksi itseäni, koska minä olen tuhma rööri. Ei, puheenjohtajan täytyy olla laulutaitoinen. Valitkaa minut. Dinosauruskin haluaa näköjään puheenjohtajaksi. Dinosaurusta ei voida hyväksyä puheenjohtajaksi, koska hän ei mahdu sisälle kerhohuoneeseen. Mutta pääasiahan on, että hänen päänsä mahtuu sisälle. Tämähän on aivan päätöntä. Eipäs ole. Dinosauruksen päähän on tässä. Niin, mutta hänen vartalonsa on ulkopuolella. No, hyvä on sitten. Dinosaurus, tule kokonaan sisälle sieltä. Ei, hän ei mahdu sisälle. Koko kerhohuone sortuu. Voi. Koko hieno kerhotalo sortui kasaan. Älä välitä, dinosaurus. Ei se ollut sinun syysi. Minä voin suunnitella meille uuden kerhotalon. Niin, me teemme uuden ja entistä hienomman kerhotalon. Uuteen kerhotaloon täytyy hankkia piano, sellaisia varten, joilla on kaunis lauluääni. Ja minä olen kova poika rakentamaan ja ensi viikolla kokoontuu taas Omituisten otusten kerho ry. Rymytään yhdessä. Kerran kun minä kysyin röllirupeeltajalta, että mistä johtuu, kun jänisemon maha on kasvanut niin suureksi, että hän näyttää ihan hassulta, niin röllirupeeltaja sanoi sen johtuvan siitä, että jänisemon mahassa kasvaa jänisemon poikaset. Ja että kun ne ovat kasvaneet tarpeeksi, niin ne putkahtavat sieltä maailmaan. Ja
että ihmisten lapset tulevat maailmaan samalla tavalla. Sanon minä. Eihän se Jänis-emo ole millään voinut kaikkia maailman lapsia tehdä. Kyllä se röllirupeltaja aina luulee tietämänsä kaiken. No, ihmisotusten lapset tulevat maailmaan sillä lailla, että ne ovat niin kuin Olisikohan sillä Jänis-emolla sittenkin käpälänsä tässä hommassa? Se Jänis-emokin on aina niin salaperäinen. Jos minulla olisi sellainen viisasten kivi, niin silloin minä varmasti tietäisin kaikki tällaiset hienot asiat. Omituisten otusten kerho, omituisten otusten kerho. Omituisten otusten kerho, omituisten otusten kerho. Jos yksinäinen on sinun pesäkolosi, jos murheelliseksi tunnet olosi, silloin kannattaa liittyä kerhoon tähän. Meitä ei olekaan aivan vähän. Omituisten otusten kerho, omituisten otusten kerho. Omituisten otusten kerho, omituisten otusten kerho. Jos sinun äänesi tulee ulos meluna, jos sinun nenäsi on niin kuin peruna, silloin kannattaa liittyä kerhoon tähän. Meitä ei olekaan aivan vähän. Omituisten otusten kerho, omituisten otusten kerho. Omituisten otusten kerho, omituisten otusten kerho. Ei sinun kannata sitä panna pahaksi, jos sua joku nimittää möhömaaksi. Silloin kannattaa liittyä kerhoon tähän. Meitä ei olekaan aivan vähän. Omituisten otusten kerho, omituisten otusten kerho. Omituisten otusten kerho, omituisten otusten kerho. Niinhän se on, että jokaista maailmassa joku toinen voi pitää omituisena. Silloin kannattaa liittyä kerhoon tähän. Meitä ei olekaan aivan vähän. Omituisten otusten kerho, omituisten otusten kerho. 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 Omituisten